Mä oon Pohjois-Suomen ELY-keskuksen viestintäharjoittelijana. Ja tässä videossa sä tuut näkemään Tapio Laaksosen haastattelun, jossa me keskustellaan meidän työpaikan eli Kallanrannan ELY-keskuksen toimipisteen historiasta ja eritoten siitä ympäröivästä historiasta. Ja tässä mun takana näkyykin tää lääninhallituksen päärakennus, josta me etupäässä keskustellaan tällä videolla. Oikeastaan tämä kortteli rakennettu historia alkaa vuodesta 1883, jolloin aloitettiin rakennustyöt ja tehtiin tämä hallituksen päärakennus ja myös nämä sivurakennukset. Ja sitten myös puutarhaan tämä kuvimaja, jossa parhaillaan ollaan. Joo. Ja minkälaista toimintaa tuossa on sitten tuossa lääninhallituksen päärakennuksessa ollut? Lääninhallituksen toimintaa, ja jos sitä alkuvaihetta vähän kuvaa, niin olennainen osahan oli se, että lääninherran 1800-luvun lopulla käytettiin nimikettä kuvernööri. Perhe asui sitten rakennuksessa ja koko yläkerta oli perheen käytössä. Ja alakerrassa toimi sitten läänin kanslia ja konttori. Tämä oli kätevää, että oli koti ylhäällä ja sitten portaat alas, kun saavuit työpaikalle. Joo, kyllä. Kuvernöörin työhuone oli alakerrassa tuossa keskivaiheilla. Mutta kotihan oli osittain sellainen edustustila myös. Ajan tavan mukaan sitten oli asuintilat oli jaettu herran ja rouvan puoleen. Tuolla Vänilänniemen puoleista päässä asui kuvernööri ja pojat ja sitten täällä kaupungin puolessa päässä sitten rouva ja tyttäret. Okei, siinä oli tämmöinen sukupuolijakokin tehty. Joo, kyllä tämmöinen klassinen ranskalaisen ylimystön asumiskaavan mukainen sukupuolijako. Okei, no mikä se oli sitten, jos ajatellaan niin kuin tätä meidän korttelia, missä tämä Kallanrannan ELY-keskus sijaitsee, niin miten sitten, niin kuin mikä rooli täällä Piispanpuiston alueen rakennuksilla ja on ollut niin kuin Kuopion historiassa? Joo, no nykyinen Piispanpuistohan oli alkujaan Kuopion se kaikkein keskeinen paikka, eli 1500-luvulla puolivälissä paikalle tehtiin ensimmäinen kirkko, puinen kirkko, joka oli Pohjois-Savon ainut kirkko, ja tavallaan tätä myötä Kuopiosta tuli jo Pohjois-Savon keskus. Mm. Osaatko kertoa mitään semmoista mielenkiintoista historiaa, mikä liittyisi niin kuin tähän lääninhallituksen tai muun näiden rakennusten niin kuin ihmisiin, ihmiskohtaloihin tai ihmistarinoihin? Joo, no varmasti niitä tarinoita olisi paljonkin, mutta voisi alkuun puhua tästä ensimmäisestä kuvernööripariskunnasta, joka tämän lääninhallituksen talon sitten muutti vuonna 1885. Kuvernööri Alexander Järnefelt, fennomaani, kuten myös hänen vaimonsa Elisabeth Järnefeltin ansiota oli se, että hän perusti tämän suomenkielisen salongin, jossa kävi sitten ylioppilaita, ajan kulttuurivaikuttajia. Toinen hyvin merkittävä hahmo on Kuopiossa oli Minna Kant. Ja Elisabeth Järnefeltistä hänkin sai lisää voimaa sitten omaan toimintaan. Järnefeltien lapsethan monet sitten on näitä tunnetuimpia ajan kulttuurivaikuttajia sitten myös, että taidemaalari Eero, kirjailija Arvi, säveltäjä Aatos, tyttöjen puolelta sitten Aino, Jean Sibeliuksen puoliso. Ehkä jopa tunnetuin. Joo, niin varmasti. Ja kaikki asuivat sitten lapsena tässä toisessa kerroksessa. Ja tosiaan tytöt sitten täällä päässä ja pojat sitten isän kanssa tuolla päässä. Tässä tavallaan keskitettiin tämä valtion toiminta tälle seudulle, että Sepäkadun toisella puolella on sitten entinen Kuuromykkäin koulu, sen hienot rakennukset 1800-luvun lopulta.
Sitten on myös vanha läänin konttorirakennus jo 1800-luvun puolivälistä. Se paikka tuli 9, kun tätä lääninhallitusta rakennettiin 1883-1885, niin valtio satsasi siinä kohti rakentamiseen Kuopiossa aivan ennennäkemättömästi, että täällä tehtiin samanaikaisesti tämän ison rakennustyön rinnalla, niin rakennettiin Liuvanniemen sairaalaa, lääninvankilaa, kasarmialuetta. Kaupungissa oli myös viideskin hyvin suuri rakennushanke aivan samanaikaisesti, eli Kuopion kaupungintalo, joka valmistui myös vuonna 1885. Mikä sinua itseäsi tässä kiehtoo tämän alueen historiassa, eniten semmoinen yksityiskohta? No ehkä se on kuitenkin tavallaan se pitkä jatku, joka minulla on se, mikä tästä tekee sen kiinnostavimman, että tuossa jo niin lääninhallituksen osaltakin jännäkelteistä jo vähän puhuttiin, mutta tapahtumien matkan varrella on hyvin paljon, että vuonna 1905 oli sitten suurlakko, jolla vastustettiin venäläistämistoimia, ja silloin esimerkiksi kuvernööri Bärg, joka nähtiin tällaisena paikalla, tai niin venäläistämistoimiaan ajatellaan, hänen väkijoukko ajoi tuolta rakennuksesta pois ja karkuun kaupungista. Talvisodassa rakennus on saanut ihan lentopommista täysosuman, joka pommi oli onneksi aika pieni, ja vahingot jäivät sitten tuohon toisen kerroksen länsipäädyn muutamaan huoneeseen, ja henkilövahinkoja ei onneksi tullut. Mutta tavallaan nämä esimerkit vaan osoittaa sitä, että kuinka tämä kortteli liittyy koko tähän maan historiaan ja kehitykseen. Kyllä vain. Kiitos kovasti näistä tiedoista, että nämä on varmasti mielenkiintoisia meidän työntekijöille ja kaikille tätä videota päätyy katsomaan. No niin. Kiitoksia. Kiitos. Suuret kiitokset Tapiolle oikein kattavasta haastattelusta. Eli tässä korttelissa on vuosisatoja työskennellyt valtion virkamiehet. Mun mielestä on aika siistiä, että saa olla töissä tällaisessa paikassa, missä on näin paljon ihan jopa niin kuin Suomen historian mittakaavallakin tapahtunut tosi paljon mielenkiintoisia juttuja. Ja toivottavasti jaksoit katsoa videon tänne asti.